5 minuuttia meni lähetystä, niin ensimmäinen ihminen lähti mukaan peliin. Kysymys on siis äärimmäisen suositusta televisio-show. Pitäisiköhän tämä siirtää prime timeen, kun näyttää olevan suosiota? Lauantai-iltaan kello 8 huuman tilalle, kun näyttää olevan sen verran suosittu. Ei voi olla totta. Antti, terve! Mitä? Terve. Sä lähit peliin mukaan sentään. No en! Luojan kiitos, koska oikeastaan kukaan muu ei ole lähtenyt, niin saatiin sentään edes yksi soittaja tähän lähetykseen. Kyllä. Niin, kuka on kuvassa? Osteri Ossi. Tai ei kuka, vaan mikä esine on kuvassa? Mitä? Sonne! Ei oo kirja, ei oo kirja. No, nyt älä missään nimessä lopeta pelaamista, koska taitaa olla silleen, että sä oot ainut, joka siellä tällä hetkellä linjoilla on. Niin nyt pommita se kärkikymmenikkö täyteen sun numeroita, niin me jutellaan tässä koko lähetys. Vai menikö homolta pupupöksyyn? Ai mulla? Joo. On totta kai. Tää on pelkkä kokeilu. Nahkaset, semmoset punaiset. Sinä turpa kiinni nyt! Joo, hei hei. Seis! Ei ollut kirja. Voi helvetti! Mistäs päin oot? Saman tekevää. Aha, ihan lähimailta. Mikä on kuvassa? Suonikohju. Ei ole puuhöylä. Rahantuloa ei voi estää! Hii. Joo. Sanotaan näin, että... No haista vittu sit. Voi saakeli! Koita nyt rauhoittua!